No moikka kaikille ja tervetuloa mukaan. Nyt on kysymyksessä siis ihan ihka ensimmäinen Riikan vieraana lähetys livenä sekä sitten Facebookissa että YouTubessa. Kirjoittakaa ihmeessä hei sitten kommentteja meille. Mä koitan poimia niitä aina tuossa välillä ja vähän sitten kommentoidaan niitä ja vastaillaan, jos teillä on jotain kysymyksiä. Ja sitten voitte ihan vaan niin kuin silleen, että moi, täällä ollaan, niin laitatte sinne kommentteja, niin me nähdään, että ketä on sitten linjoilla. Tähän ekaan lähetykseen, niin mä oon saanut nyt vieraksi iki-ihanan Helena Riihituvan. Me on tunnettu Helenan kanssa niin reilut 10 vuotta, ja voisi sanoa tällainen vanha sanalaskuun niin mukaan, että eikä suotta. Mä itse niin kuin jotenkin koen Helenan niin silleen ihanaksi, kun hän on sellainen positiivinen ja ammattitaitoinen ihminen, ja oikeasti on ilo tuntea hänet, mutta nyt pitemmittä puheitta, niin tervetuloa mukaan Helena. Kiitos Riikka ja kiitos kauniista sanoista. Iso kunnia olla vieraana tässä ensimmäisessä lähetyksessä. No nyt kun linjalla, niin on varmaan sellaisiakin ihmisiä, ehkä, jotka ei tiedä, että kuka on Helena Riihitupa, niin kerrotko vähän, että miten sä päädyit tälle alalle, mitä teet ja miten susta tuli yrittäjä? No niin, kaikki alkoi oikeastaan vuonna 2011, kun perustin oman toiminimen. Silloin tarkoitus oli työllistyä itse ja kaikki lähti rakkaudesta tapahtumiin. Siitä sitten vuodelta pikkuhiljaa toiminta löysi uusia polkuja ja 2018 oli sitten ensimmäinen toimintavuosi osakeyhtiölle ja se oli tietenkin sellainen tärkeä etappi, että nyt tehdään tätä isosti ja ammattimaisesti, että alkuun totta kai haettiin vähän sitä linjaa ja mitä halutaan tehdä ja sitten huomasi, että ei pysty olla kahdessa paikassa samaan aikaan ja kun hommat hoiti hyvin, niin kyselyitä tuli sitten sen myötä enemmän ja sitten huomasinkin, että hei, tässähän on myös mahdollisuus kannattavalle liiketoiminnalle, kun tunnen osaavia, lahjakkaita, fiksuja, motivoituneita nuoria naisia ja miehiä, jotka samalla tavalla haluaa työllistyä tapahtumissa, niin sitten tuli mukaan henkilöstön välitys ja tänä päivänä Helena Riihitupa Oy työllistää 4 henkilöä täyspäiväisesti ja sitten meillä on iso joukko freelancereita ja keikkaluontoisesti työllistyviä meidän listoilla, mutta sieltä se kaikki sai alkunsa ja yrittäjyys on ollut ehkä sellainen, mikä sitten on ollut aina veressä, että on kova ollut tekemään töitä ja halunnut kehittää omaa juttua, kulkea sitä omaa polkua rohkeasti, niin siitä se kaikki lähti, mutta tavallaan pienin askelin, että ensin halusin vaan päästä itse tapahtumiin ja siitä se kaikki lähti. Aivan, sulla on tosiaan ihan niin kuin kun on osakeyhtiö ja ihan on palkkalistallakin ihmisiä sen lisäksi, että sitten on sitten freelancereita kuvissa mukana. Voisi sanoa, että olet aika iso työllistäjä jo, ei ole mitään harrastusta, niin kuin joku voisi ajatella helposti, että jos puhutaan tämän tyyppisestä työstä, että se on vähän niin kuin silleen, että käydään viikonloppuisin vähän jossain messuilla, mutta se, mitä mä oon seurannut niin kuin sivusta, niin asiakastyytyväisyys on tietysti yksi sellainen asia, mikä on teidän alalla niin kuin tosi tärkeää, mutta mä jotenkin koen, että sä varmaan niin kuin johdat tätä yritystä ihan silleen kuin mikä tahansa vastaavan alan niin kuin, tai vastaavan kokoista niin kuin yritystä, että seuraat talouslukuja, mietit kehittämistä ja työajan seurantaa ja tämän tyyppistä, että ihan oikeaa yritystoimintaa. No kyllä, juuri niin. Ja meillä on kovat tavoitteet tulevaisuudelle ja halutaan kehittyä ja kasvaa ja sitä nämä vuodet tässä on ollutkin. Eli todellakin ollaan vakavasti otettava peluri tapahtumateollisuudessa. Toki vielä pieni, mutta sitäkin vakavammin ja suuremmalla sydämellä suhtaudutaan ihan jokaiseen toimeksiantoon. Et harrastelusta ei ole ollut pitkään aikaan kyse, että siinä on ihan oikeassa. Että tavallaan totta kai kaikki aloittaa jostakin ja alalla on paljon
paljon sellaisia, jotka nimenomaan haluaa päästä tapahtumiin ja se on harrastus, mutta me tehdään ammattimaisesti ja mitä se konkreettisesti tarkoittaa, niin jokaiseen toimeksiantoon valmistaudutaan huolella. Me otetaan se vastuu siitä, että keikat onnistuu ja oikeassa paikassa ollaan oikeaan aikaan, ollaan tehtävien tasolla, tiedetään mitä tehdään ja näin, että meillä tulee se projektin johto ja kaikki siihen liittyvä, että todellakin ammattimaista toimintaa. Kyllä. Mulla on tässä vähän kuvia siitä, että mitä teillä kaiken kaikkiaan on sitten toiminta ollut, niin katsotaan vähän niitä kuvia, niin sitten voit samalla vähän kertoa siitä toiminnasta. Jahas, ootas, mulla katos täältä kuvaa, niin katsotaan vielä. Mä saan tosta, niin pystyn paremmin kommentoimaan, kun näen, mitä ruudulle tulee. No niin. Eli sitten katsellaan vähän kuvia. No niin, siinä alkaa messutapahtumien kuvilla. Tapahtumat ja messuthan, niitä löytyy erilaisia, on ulkotapahtumia, niin kuin tässä ensimmäiset kuvat, eli säällä kun säällä positiivinen asenne ratkaisee ja siellä edustetaan eri yrityksiä täydellä työpanoksella. Sitten siirrytään sisätapahtumiin. Nyt on näköjään taas ulkotapahtumat. Mitä mä niin lyhyesti tiivistäisin, niin ammattitapahtumat on yksi oma segmenttinsä. Siinä me ollaan oikeastaan, voisin sanoa, että alan isoin toimija, eli monilla ammattitapahtumilla Helena Riihlupa Oy promoottoreita on se isoin joukko. Ja siinä näkyy sitten myöskin juontopalveluita, monesti ihan messuständeilläkin juonnetaan ja sitten vielä sisätapahtumia, ammattitapahtumista. Oi, hyviä kuvia olette kyllä valinnut. Ja siinä on isoa tiimiä. Cyber Security-messuilta, se on paljolti myöskin asiakkaiden ohjaamista oikeaan paikkaan, auttamista rekisteröinneissä, eli työtehtävät on tosi monipuolisia. Siinä on Suomen Palloliiton tiimiä asiakaspalvelutehtävistä, ja tiimin kokohan voi olla kaikkea 2 tekijästä ylöspäin. Parhaimmillaan se on ollut semmoista 15 henkeä yhdelle asiakkaalle kerralla ja tapahtumissa on enimmillään työskennellyt 20 tekijää samanaikaisesti. Siinä on Mall of Triplan tiimiä, jotka ohjeisti asiakkaita uudessa kauppakeskuksessa. Ja host-tehtäviä myöskin Oktoberfest-teeman mukaisesti. Ja sitten päästään tuollaiseen festarihenkeen, teepaitamyyntiä festaritunnelmissa. Talotoimittajana palveluiden ja tuotteiden esittelyä rakennusmessuilla on siinä. Ja liidien keräystä, se on myöskin yksi iso osa toimintaa, eli täytyy saada sitä konkreettista tulosta ja liidit talteen. Sitten taas juontotunnelmissa huutokauppameininkiä oli siinä, grilliesittelyä. Ei voi kyllä sanoa muuta kuin, että tulee kauhea kaipuu tapahtumiin näiden kuvien myötä. Sitten palataan MP-messuille, Kymiringin osastolle. Ja siinä sitten taas ammattitapahtumia, Navigate, asuntomessut. Ja sieltä sitten Okra maatalousmessujen onnenpyörä. Ja kauppakeskuspromootiot on myöskin yksi iso osa-alue, mitä tehdään. Ja siinä sitten vähän erilaista projektia, missä MP-kilpailun tuottaminen on ollut vuosien ajan meillä hyppysissä. Upeat voittajat siinä vielä. Siihen on hyvä lopettaa. Kyllä. Niin, se on ihan totta, että sen lisäksi, että olette tuolla messuilla ja eri tapahtumissa, niin sitten sulla on vielä tämmöinen missikisakin, jota sitten tuotat ja kerran vuodessa. Et ihan kivasti sitten riittää sitä tekemistä. Joo, ja tossakin oli jo, vaikka oli kuitenkin vain pieni osa toimeksiannoista laitettu kuvien muotoon, niin näkee, että ne toimeksiannot on niin monipuolisia ja vaihtelevia. Ja tosiaan toi Miss MP oli hauska, että valitsitte sen myöskin tuohon kuvakaruselliin. Et siinä ollaan haluttu tehdä
tyypillisestä missikisa-konseptista hyvin eroava ratkaisu, eli etsitään tällaista prätkähenkistä mainoskasvua. On sitten muotinäytöstä prätkävaatteissa ja muuta, että ollaan rikottu sellaista tavallaan stereotypiaa siinä, että tehty omalla tyylillä useita vuosia ja mediahuomio on ollut kyllä ihan huikea myöskin vuosien saatossa. Tuliko sinne kommenttia? Joo, täällä Henriikka sanoi, että voi mitä messu ikävä näitä kuvia katsellessa. Varmasti tulee kyllä. Miss MP on kyllä ihan oikeasti on ollut, saanut sinua mukana niin katselemassa ja taustallakin auttelemassa välillä, niin se on kyllä tosi makea, että se on niin aivan erilainen semmoinen hyvä henkinen kisa. Ja mitä mä niin muuten ajattelin näitä, niin tehän ette niin kaiken kaikkiaan, jos miettii teidän näitä töitä, niin nehän ei ole mitään vaan sellaisia kauneusmessuja tai maistatuksia, vaikka ne on toki ihania, maistatukset varsinkin, mutta tehän teette tosi paljon niin kuin kaikenlaista muutakin edustusta. Et vilahti vähän kuvissa tai isoja koneita ja muuta tämmöistä. Teillä ilmeisesti tämän promottorin pitää oikeasti vähän tietää siitä yrityksestä, mitä sitten edustaa. Joo, kyllä. Se on juuri näin, miten tuossa jo vähän pohjustinkin, niin valmistautuminen on meidän toiminnan keskiössä ja ei riitä se asenne, että katsotaan sitten ensimmäisenä messupäivänä, vaan pitää olla huolella valmistautunut toimeksiantoon ja tietää ne ydinkohdat, että kaikkeahan ei voi tietenkään tietää, että ei promottorista nyt tarvikaan tulla konemyynnin ammattilaista parissa päivässä, mutta se, että sä saat kysyä ne oikeat kysymykset siltä asiakkaalta, nostaa ne mielenkiintoiset uusien tuotteiden ominaisuudet esiin ja kartoittaa, että hei, olisiko tämä täydellinen mätsi, tämä asiakas tälle yritykselle, meidän asiakkaalle ja sitten kerätä potentiaaliset liidit talteen. Et se on sitä meidän toimintaa monestikin. Et ei tyydytä vaan antamaan esitettä käteen, vaan halutaan kertoa oikeat asiat, herättää mielenkiintoja ja ottaa sitten liidit talteen, että pystytään tarjoamaan sitä konkreettista lisähyötyä sinne meidän asiakkaalle. Totta. Täällähän katsoin, että täällä on Marjanakin kommentoillut, että sama kuin Henrikka, ikävä tapahtumiin. Siellä ne teidän ihmiset kaipailee tapahtumia. No kyllä, joo. Sitten kun mietitään sitä, että tässä on nyt puhuttu oikeastaan siitä, että miten niin kuin tavallaan se homma on sieltä alusta lähtenyt ja miten se on niin kuin liikkunut koko ajan eteenpäin. Ja sitten tuli tuo maaliskuu ja tuli korona ja kaikki pyhättiin. Mä oon niin miettinyt, että kun puhuttu paljon niin ravintola- ja matkailualasta, mutta jos mietitään mitenkään väheksymättä niin sitä taloudellista ongelmaa siellä, niin kyllähän ehkä vieläkin täydellisemmin juurikin niin kuin messujen ja erilaisten tämmöisten asiakastilaisuuksien kanssa niin työskentelevien työt niin toppasi ihan siihen kohtaan, että uutta oli sitten keksittävä ja nopeasti ja tehän keksitte. Katsotaan, mitä te keksitte. Minun nimeni on Helena Riihitupa ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia.
No niin, siinä nähtiinkin sitten monenlaista tapahtumaa ja aika hienosti olitte keksinyt kaikkia juttuja sitten korvaamaan tätä tilannetta. No joo, tuosta tuli kyllä hyvin toi videopuoli nimenomaan, eli siinä oli yhdistetty eri asiakkaiden videotuotantoja. Ja ajatus lähti siitä, että tapahtumien peruuntuminen on kuitenkin meidänkin asiakkaille tosi iso menetys. Että siellä on ajateltu, että tavoitetaan niitä jo olemassa olevia asiakkaita ja hankitaan uusia, niin jotenkinhan ne tapahtumat täytyy korvata. Ja sitten lähdettiin ideoimaan yhdessä tällaista avaimet käteen tyyppistä videotuotantoa. Eli esitellään niitä teemoja, tuotteita ja palveluita, jotka jää messuilla esittelemättä. Ja siinä sitten käytetään hyödyksi meidän henkilökuntaa totta kai ja sitten meidän videotuotantokumppania, joka on tällainen pirkanmaalainen Heimo Films. Olihan tuossa yksi pätkä, joka on sitten tehty ihan omalla kännykälläkin kuvaten, että sitten asiakkaan toiveiden mukaan räätälöidään just sellainen paketti, mikä palvelee heidän tarpeita ja toiveita, mutta tosiaan hienosti olit kyllä koonnut. Tuli oikein itsellekin sellainen fiilis, että on tässä onneksi paljon ehtinyt tehdäkin, kun aina vaan odottaa ja toivoo ja elää siinä toiveessa, että tapahtumat käynnistyy mahdollisimman pian, niin nyt kun tuossa näkyy useampi video kerralla, niin tajus, että miten paljon tässä on oikeasti päästy uutta palvelua myös tekemään. Miten silloin, kun siinä kohtaa, kun se selvisi, että no niin, että nyt messuja ei tule ja varmaan kalenteri alkoi niin kuin tyhjenemään, niin tajusitko ihan heti, että on aika vakava paikka? No tajusin, että sehän tuli tosi kovana iskuna meille, eli kun hallitus linjasi, että tapahtumat perutaan, tapahtumia ei saa järjestää, niin sillä sekunnilla alkoi puhelin soida ja jo sovitut toimeksiannot peruttiin usealta kuukaudelta. Ensimmäinen aalto koski semmoista 2 kuukautta ja sitten sen jälkeen tuli toinen perumisaalto, mikä sitten jatkoi vielä kuukaudella sitä tyhjensi kalenterin ihan täysin ja valehtelisin, jos sanoisin, että siinä pystyi olemaan ihan rauhallisin mielin ja hyvillä hermoilla, että ei tässä mitään tästä selvitään, että totta kai nuorena yrittäjänä ymmärtää, että taloudessa on nousu- ja laskusuhdanteita, mutta enhän mä pahimmissa painajaisissakaan kuvitellut, että kaikki jo sovitut toimeksiannot perutaan yhtäkkiä, että me jäädään moneksi kuukaudeksi tyhjän päälle. Mutta kyllä se oli hyvin selvää, että paikalleen ei sovi jäädä, että nyt lähdetään kehittämään uutta ja uusin askelin lähdetään uudenlaiselle matkalle. Ja siitä sitten pikkuhiljaa valmistui konseptit uusista palveluista, että kyllä sen eteen tehtiin töitä ja vietettiin unettomia öitä, mutta lopputulokseen on tosi tyytyväinen ja kaikki on lähtenyt hienosti liikkeelle. Ja mikä tärkeintä, niin nämä kaikki meidän palvelut on sellaisia, mitkä varmasti tulee jäämään valikoimaan myöskin korona-ajan jälkeen sitten, kun se normaali aika koittaa. Oliko kun siinä oli se semmoinen hetken laman ja sen tyhjän kalenterin katsominen, niin miten vaikeaa oli niin lähteä liikkeelle se, että nyt pitäisi keksiä jotain uutta? Oliko vaikeaa lähteä keksiä uusia asioita? No olihan se, ja tässä mun on pakko kyllä lähettää paljon rakkautta ja kiitosta meidän tiimille, eli Henriikka, Tiina ja Anniina, ydintiimi, jotka oli myöskin mun tukena siinä. Eli he otti hyvin koppia kyllä kaikesta ja mun ajatuksista ja laittoi niitä toteen, että yksin mä en olisi varmaankaan selvinnyt. Mutta tavallaan sitten ne olosuhteet kyllä myös muovasi sitä omaa ajattelutapaa ja sitä, että se on elinehto keksiä uutta. Että totta kai kehitetään myös jo olemassa olevia palveluita ja käytetään se aika hyödyksi, mutta kyllähän sitä uutta piti saada. Ja me mietitään, että me tunnetaan meidän yritysten, meidän asiakkaiden liiketoiminta, että me voidaan varmasti keksiä sellaisia markkinoinnin keinoja, mitä me voidaan tehdä silloin, kun tapahtumat on tauolla. Et siitä se sitten lähti ja alettiin pikkuhiljaa jäsentelemään ajatuksia ja valmista saatiin, että kyllä se sitten kuitenkin valmistui, mutta ei se niinku tavallaan helppoa ollut. Että kyllä siinä pitkiä lenkkejä tuli hölkättyä, että sai ajatukset rullaamaan ja sitten ajatuksista teoiksi. Kyllä me onkin kerätty tänne myös muutama ihan kuvaakin, tuossa nähtiin videota, mutta sitten muutama kuva ihan niin kuin näistä meidän uusista jutuista, niin katsotaan vähän sitten niitäkin kuvia.
No niin, tuossa tuli vaikuttajamarkkinointia heti alkuun, eli yhdistetään brändit ja asiakkaat tai tekijät. Eli sosiaalinen media tänä päivänä on niin tärkeässä roolissa, että sitä ei saa lainkaan väheksyä. Me etsitään sellaiset vaikuttajat, jotka tavoittaa suuren joukon oikeita kohderyhmää sille kyseiselle brändille tai yritykselle. Tuossa on Noora-Lotta Nesiri muun muassa tuossa kuvassa. Sitten siinä on soittotyö, eli tehdään näitä asiakasbuukkauksia, jolloin meidän asiakkaat toimittaa meille soittolistan ja me lähdetään ihan sitä samaa työtä tekemään, mitä messuillakin, eli kartoitetaan, että onko kyseinen asiakas potentiaalinen sille edustettavalle yritykselle ja raportoidaan jatkotoimenpiteistä, milloin kannattaa soitella ja milloin lähettää tarjousta ja mitkä ne tarpeet on ja sen hetkinen tilanne. Sitten tuossa on asiakasmuistamisten toimittamisesta, eli meidän aurinkoiset hyvän mielen lähettiläät toimittaa asiakasmuistamisia työmaille, työpaikoille, koteihin, ihan minne tahansa, eli myöskin sitten pystytään tuomaan sitä hyvää mieltä poikkeusolojen äärellä. Siinä on Henrikka toimittanut työmaalle. Tuolla taisi olla 7 kiloa kotiruokaa. Ja sitten oli nimenomaan videot, mitä tuossa äsken jo katsottiinkin läpi, niin siinä on Skyddan suojan uutisista kuvaa. Ja vaikuttajamarkkinoinnista meidän upeat vaikuttajat, Essi ja Anku ja Ivyajan tuotteet. Ja siinä sitten Europörssi kirjoitteli juttuakin meidän toiminnan kehittämisestä poikkeusoloissa. Että mitä uutta ollaan keksitty ja promootioyritys selviää kekseliäisyydellä ja katsomalla eteenpäin, taisi olla otsikko. Kyllä, se on kyllä ihan totta, että täytyy sanoa, että kun miettii tämmöistä tilannetta ja paljon eri yritysten kanssa ollut puheissa ja ihmisillä on erilainen tavallaan se, että miten sit suhtaudutaan, kun se toiminta ihan kokonaan tavallaan hetkeksi ainakin pysähtyy, niin minun täytyy kyllä sanoa, että sä oot ollut kyllä teidän tiimin kanssa tämmöinen ihailtavan innovatiivinen, sitähän tietysti se yrittäjyys aina joskus silloin tällöin vaatii, että ei saa lamaantua. Niinpä, joo. Tämä on ollut kova koulu ja on tästä opittu. Varmasti uskon, että nämä kaikki uudet jutut on sellaisia tosi kivoja. Niin varmasti on myös sitten ikävä, tuolla oli Marianalla ja Henrikallakin oli messuille ikävä ja varmasti on ikävä niitä töitä, joita oli sitten ennen koronaa. Mikähän mahtaisi olla semmoinen ensimmäinen tapahtuma, jos se korona siitä nyt rauhoittuu, että mikä voisi olla? No kyllä me kovasti toivotaan, että asuntomessut alkaa elokuun alussa. Kaikki sormet on ristissä. Marianallakin on sormet ristissä, Henrikalla on sormet ristissä ja monella muulla meidän promoottorilla. Eli sitä nyt kovasti jännitetään, että ihan varmasti tulee olemaan uusi normaali messukäyttäytymisessä. Eli rajoituksia ja ohjeita varmasti tulee, mutta asuntomessut ollaan järjestämässä tämänhetkisen tiedon mukaan ja meillä on täysi usko ja luotto siihen, että päästään sinne isolla tiimillä hommiin, eli kyseessähän on kuukauden pituinen messurupeama. Meidän kesän kohokohta ihan ehdottomasti. Toivotaan, että pystytään järjestämään. Täällä onkin Mariana esittänyt kysymyksen, että alan suurimmat haasteet tulevaisuudessa ja miten ne ratkaistaan? Etsitäänkö joku ratkaisu? Mitkä on ne suurimmat haasteet? No tapahtuma-alan, tapahtuman teollisuuden suurimpia haasteita käydään läpi tällä hetkellä. Eli jos ajatellaan, että tulee tila, joka pyyhkii kalenterista kaikki tapahtumat, niin mä luulen, että tämän isompaa haastetta ala ei ole koskaan kohdannut. Ja mikä on ollut myös näissä olosuhteissa sentään mukava huomata, niin myöskin tapahtuma-ala on saanut sellaista tietoisuutta, että miten paljon siellä onkaan eri toimijoita. Eli ei ole vain se tapahtumahenkilöstö tai tapahtuman järjestäjä, vaan siellä on ääniteknikot, valaistusmiehet, naiset. Siellä on niin paljon eri toimijoita, on esiintyjät,
kaikki. Tämä on ollut meille kaikille tosi iso, niin kuin toki monelle muullekin alalle, mutta en keksi heti niin kuin isompaa haastetta, mitä tällä hetkellä käydään läpi. Että tämän jälkeen kaikki muut haasteet tuntuu tosi pieniltä, mitä kohdataan, mutta varmasti sellainen tietty uusi normaali tulee tapahtuma-alalla olemaan, että halutaanko sitten esimerkiksi messutapahtumissa kätellä samalla tavalla mitä aikaisemmin ja niin kuin tällaisia. Että kyllä mä luulen, että tässä sitten tullaan punnitsemaan se tapahtuma-alan ammattilaisuus entistä vahvemmin, että sä osaat omaksua uudet toimintamallit ja käytösmallit, mitä tulee voimaan. Vastasinko kysymykseen? Miten me selätetään haasteet? Se oli vielä Marjana. Tuommoinen helppo ja kevyt kysymys tähän väliin. Kyllä. Joo, mutta ihan hyvin. Mä just mietin kanssa että varmasti alku lähtee varovaisemmin. Toisaalta voi olla, että lähtee myös, kun ihmiset kokee, että nyt taas pääsee jonnekin menemäänkin, mutta just se, että tässä varmaan tavallaan tulee just se ammattimaisuus nyt sitten esille tavallaan, että miten nyt tapahtuu sille fiksusti. Onko sä taisit mainitakin tuossa jossain kohtaa, että oikeastaan nämä palvelut, mitä nyt on niin kuin tavallaan lanseerattu tässä kohtaa, kun ei ole voitu sinne messuille mennä, niin ne tulee niin kuin jäämään sitten teille palveluvalikoimaan. Niin onko niin, että voidaan ajatella näinkin, että jos unohdetaan se, että korona on ihan vakava sairaus, eikä siinä mielessä siinä ei ole mitään hyvää, mutta onko niin tavallaan teidän yrityksen kehittämisen kannalta, niin oliko tässä ajassa kuitenkin myös jotain positiivista? No joo, kyllä, että kun nimenomaan ei ajattele sitä kaikkea negatiivista ja huonoa, mitä ei pysty kieltämään, niin totta kai se, että on pakko uudistua, niin sehän on tietyllä tavalla myös hyvä ratkaisu. Että meillä olisi ollut kaikkien aikojen kiireisin kevät tiedossa. Kevät ja alkukesä oli täynnä tapahtumia, siellä oli ihan huimia kasvuprosentteja luvassa, niin eihän me oltaisi siinä ajassa ehditty pysähtyä ja miettiä, että mitä me voitaisiin kehittää ja mitä me voitaisiin tehdä toisin, miten me pystytään entistä paremmin tarjoamaan sitä lisähyötyä asiakkaalle. Että kyllä se olisi ollut aika lailla semmoista suorittamista aamusta iltaan ja tehdään hyvin, mutta ei siinä kyllä kauheasti niin kuin uusille ideoille ja tämmöiselle innovatiiviselle pohdiskelulle olisi jäänyt aikaa. Et siinä mielessä aina kun on pakko kehittyä, niin kaikki kehittyminen on hyvästä ja tästä ehkä selvitään sitten vahvempana kuin koskaan ja päästään tavoittelemaan niitä unelmia entistä isommin, kun on ollut pakko miettiä pikkasen sen oman boksin ulkopuolelle, että mullakin oli niin vahva visio vielä alkuvuodesta, että me tarjotaan tapahtumahenkilöstöä, me ollaan siinä parhaita, mutta nyt me tarjotaankin paljon muutakin ja se on vaan vahvuus, että me pystytään niin kuin palvelemaan meidän asiakkaita entistä monipuolisemmin. Et totta kai on siinä tämä puoli myös, mikä sitten on hyvä asia. Joo, ja kyllähän niin kun, mä just mietin, että niin kun tulevaisuuden kannaltakin, niin vaikkei nyt toivon mukaan mitään tämmöistä vastaavaa tule, mutta kaiken kaikkiaan, aina jos tulee jotain, niin olettehan te niin kun yrityksenä entistä vahvempi, kun on pitänyt niin kun miettiä näitä muitakin juttuja. Ja sehän onkin yksi sellainen asia, mikä minuun on tehnyt niin kun vaikutuksen, niin on yleensäkin ottaen jo ennenkin tätä, niin sitten semmoinen monipuolisuus ja se, että olette niin kuin mukana siinä projektin suunnittelussa jo sieltä alusta asti, että ei niin, että sitten kun on ne messut, niin te vaan upeana menette paikalle ja että mitäs flyereita mä jaan. No joo, kyllä. Että tavallaan nyt kun ajattelee asiaa näin, niin tämähän on tosi luonteva jatkumo meidän toiminnalle, koska se valmistautuminen ja yrityksen liiketoiminnan opiskelu ja perehtyminen on siellä kaiken toiminnan taustalla joka tapauksessa, niin miksei sitä hyödyntäisi vaikka niin, että me kontaktoidaan puhelimitse näitä potentiaalisia asiakkaita, kenties kutsutaan heitä jo messuille ja hoidetaan liidien jatkojalostusta messujen jälkeen. Että kyllä tässä on niin kuin paljon sellaista, mikä on hyvä juttu ja tuntuu ihan, että miksei me tehty tätä jo aiemmin. Niin, eli jotain semmoista hyvääkin. Mä tuossa just kun mä vähän lueskelin noita kaikkia juttuja, niin mä oon kyllä ollut paikallakin sellaisessa tilanteessa, tai ainakin siinä melko lähellä, että kun te teette ihan siellä jollain messuilla, niin kauppaakin sitten niiden asiakkaiden kanssa. Et muistan sellaisen, että semmoisen komeen
grillisetin yksillä messuilla myitte. Ja sitten lueskelin vähän asiakaspalautetta, niin mielestäni oli aika hieno, kun siellä oli joku teidän asiakas sanonut, että monet niin heidän asiakkaansa, eli nämä teidän asiakkaiden asiakkaat, niin ei enää oikeastaan mieti, että siellä jossain messuillakin, että oletteko te niin kuin jonkun erillisen yrityksen ihmisiä, vaan he mieltää, niin kuin, että te olette sen teidän asiakasyrityksen niin kuin työntekijöitä. Ja mä mietin, että tämän tyyppinen asiakaspalaute, että kun joku asiakas kertoo, että meidän asiakkaat pitää teitä ihan niin kuin toisitte meidän omaa henkilökuntaa, niin se on varmaan aika semmoinen kiva lukea tämän tyyppinen palaute. Joo, siihenhän me pyritäänkin, että voidaan siellä yrityksen asiantuntijoiden rinnalla edustaa samalla innokkuudella ja ylpeydellä, että sitten jos jotain ei tiedä, niin ei tietenkään lähdetä arvailemaan, vaan otetaan ammattilainen siihen rinnalle, mutta monesti jos ajatellaan pitkiä messutapahtumia, jo 3 päivässä sä huomaat, että ne tietyt kysymykset toistuu, ja kun sä oot innokas, aktiivinen ja tarkkana korvana, niin sä huomaat, että nythän mä osaankin jo vastata tähän kysymykseen yhtä kattavasti, ja nimenomaan se, että missä toimipaikalla sinä vaikutat, on se paras palaute siinä, kun olet jonkun asiakkaan palvellut, että hän kuvittelee, että sinä olet sillä kyseisellä yrityksellä töissä, niin siihenhän me pyritään, ja se tuntuu kieltämättä aina tosi hyvältä, että se on sellainen tietty onnistumisen merkki, että jaahas, nyt meni asiakaspalvelukokemus nappiin. Kyllä, ja se on tosiaan, mä mietin sitä, että teillä on kyllä aikamoinen niin kuin, teidän ihmisillä niin tietämys jo niin kuin, aika laidasta laitaa yritysten toiminnasta ja asioista ja sellaisistakin niin kuin, laitteista ja välineistä ja tämmöisistä, mistä ei ehkä ajattelisi, että esimerkiksi nuorella naisella on niin kuin tietoa, että mä oon noissa videoissakin katsellut, kun sä oot ajellut vaikka millä laitteilla tuolla vähän isommilla. No kyllä, ja ehkä myös se on se meidän niin kuin erottumisen keino, että me ollaan tosi kiinnostuneita lähtökohtaisesti kaikesta. Itse mä oon ollut aina tosi vahvasti mukana, jos ajatellaan tuollaista konealaa tai rakennusteollisuutta, että ne on ollut mulle aina tosi lähellä sydäntä, että just sen alan tapahtumat on kiinnostanut mua ihan valtavasti, ja ne toimijat, jotka sen alan tapahtumissa ovat. Ja sitten me etsitään sellaiset tekijät, joilla se sama kiinnostus kutakin alaa kohtaan on, oli se sitten mikä tahansa. Kyllä se yleistietämys kasvaa kummasti, mutta sillä, että sä oot aidosti kiinnostunut, valmis oppiin uutta ja haluat haastaa itseäsi, niin ne ominaisuudet auttaa pärjään kyllä ihan missä tahansa tapahtumissa. Se on varmaan totta. Mun tuli nyt mieleen tässä, että miten jos joku nyt, kun kuunteli tätä ja katseli tai myöhemminkin, kun tämä vielä nauhoitettunakin näkyy, niin nyt kun tapahtumat sitten alkaa ja moni yritys miettii, että mitä sitä oikein nyt, millä tavalla sitä erottuisi, niin jos nyt joku miettii, että just tollaisia ihmisiä me tarvitaan niin kuin hoitaa meidän näitä asioita, niin miten asiakaspotentiaalinen ehdokas niin voi ottaa yhteyttä? Onko ihan, laittaako hän sulle sosiaalisen median kautta viestiä, sähköpostia, soittaa kotisivujen kautta vai miten olisi paras ottaa yhteyttä? No kaikki kanavat meillä toimii hyvin, eli Facebookissa Helena Riihitupa Oyn kautta toki saa myös yhteyden, mutta nettisivujen kautta löytyy suorat puhelinnumerot meille kaikille tässä yrityksessä työskenteleville, eli siellä on kaikki yhteystiedot helposti saatavilla, että melkein sieltä soittamallahan saadaan heti asiaa eteenpäin, eli jutellaan vähän tarkemmin, että minkälainen tapahtuma on tulossa, tai tässä tapauksessa vaikka minkälaista videotuotantoa tai soittotyötä tai vaikuttajamarkkinointia voitaisiin tehdä, niin siitä me lähdetään sitten yhdessä ideoimaan, ja mielellään myös autetaan asiakasta ideoinnissa, että mä haluaisin korostaa sitä, että ei tarvitse olla aina se valmis ajatus, että mitä tehdään, vaan meillä on vankka kokemus, niin me halutaan myöskin antaa sitä meidän asiakkaiden käyttöön ehdottomasti. Eli voi soittaa, vaikka ei vielä niin kirkas, selvä visio olisikaan, niin mietitään sitten yhdessä, että mikä se oikea tapa lähestyä asiakkaita on. Et kaikki markkinointi on mun mielestä tosi tärkeää nyt poikkeusoloissa erityisesti, että totta kai ymmärtää, että pientä varovaisuutta ja epätietoisuutta on, että hirmu sumuista on ennustettavuus tämän vuoden tulevien kuukausien osalta, mutta mun mielestä sitä tärkeämpää on viestiä niille omille asiakkaille positiivisesti, että meillä pyörät pyörii ja hommat jatkuu ja
täällä ollaan, kertoa siitä omasta toiminnasta positiivisin markkinoinnin keinoin. Et se on mun mielestä nyt tärkeää, ja vaikka meilläkin on epätietoisuutta, niin ollaan otettu lehti-ilmoituksia ja muuta markkinointia, mitkä sitten meille parhaiten sopii. Et mun mielestä sitä ei saa nyt unohtaa, vaikka tiettyjä säästöjä pitäisikin tehdä. Niin se on kyllä varmaan totta, ja toi on just hyvä toi, että jos yritys vähän nyt niin miettii, että miten voisi tehdä, niin voi sitten kääntyä teidän puolelle ja kysyä, että mikä olisi idea, että kun teillä on kuitenkin sitä kokemusta. Miten sitten, jos nyt, vaikka ei olisikaan nyt vielä näitä välttämättä, teillä on niitä tyttöjä ja poikia siellä, tai siis miehiä ja naisia siellä valmiina. Mä oon jo niin vanha, että mä voin puhua vähän tälle. Mutta siis, jos haluaisi mukaan teidän tiimiin, niin kun ajattelisin, että mä olisin just tollainen tyyppi, niin voiko kuitenkin ottaa yhteyttä, vaikka just nyt tällä hetkellä olisikaan mitään tarjota? Joo, siis tarkoitat työntekijät voi hakea meitä aina, totta kai ilman muuta, avoimen hakemuksen kautta. Eli me halutaan tietenkin tietää se kokemus, minkälaista työkokemusta ja asiakaspalvelukokemusta löytyy, mutta on myös sellaisia toimeksiantoja, mihin se asenne ratkaisee, että sä oot innokas oppimaan uutta, niin ilman muuta kaikki saa hakea. Ja koko ajan meillä onkin rekrytointi päällä, ja myös rekrytoinnit on sellainen asia, mihin nyt poikkeusoloissa, kun aikaa vapautui aika paljon, niin ollaankin kiinnitetty huomioon, että halutaan uusia tekijöitä listoille, ja sitten kun tapahtumatkin alkaa taas pyöriä, niin sitten mä toivon, että meillä alkaa todellinen ruuhka ja kiireaika, että me tarvitaan kaikki huipputyypit ja kaikki osaaminen siihen tueksi. Toivotaan, että ne ajat koittaa jo mahdollisimman pian, ja tosiaan ollaan näitä uusia palveluita saatu sen verran hyvin lyötyä läpi, että niihinkin tarvitaan ydintiimin lisäksi auttavia käsiä ja osaavia henkilöitä, niin ilman muuta aina voi hakea mukaan. Mä kyllä henkilökohtaisesti suosittelen, että mä oon sen verran seurannut sivusta, että no Helena on ihan superpomo, mutta tilaisuudet on ihan hyvin niin kuin järjestettyjä ja silleen, että on helppo tavallaan mennä sinne mukaan. Ja mä tuossa mietin, että mun työ on lähinnä sitä, että mä koulutan ja konsultoin ja käyn puhumassa erilaisissa paikoissa, ja voi muuten ottaa ihan rohkeasti minun yhteyttä, jos on jotain semmoista talouspalkkahallinnon tai riskienhallinnan puolta, niin todennäköisesti pystyn auttamaan. Mähän jaan somessa eri kanavissa niitä tietoa yrittäjille säännöllisesti. Mulla on semmoinen Riikan tietotiistai-lähetys tuolla IGTV:ssä, ja nyt sitten tämän kaiken tämmöisen siellä somessa muuten jakamani tämmöisen tiedon lisäksi niin aloitettiin tätä Riikan Vieranasarjaa, mikä sitten tosiaan nyt käydään tätä Helenan tämmöistä yrittäjätarinaa läpi. Joskus puhutaan ehkä jostakin uratarinasta tai sitten ihan niistä asioista, mitkä on sitten ihan jotain vinkkejä, mutta täytyy sanoa, että vaikka mä itse koen, että mä olen aika monipuolinen, niin kyllä tämmöiset niinku promootiot ja kaikenlainen myynnin edistäminen, niin se on kyllä parasta antaa sitten taas niinku paremmin sen osaavien hoidettavaksi. Että esimerkiksi just semmoisten kuin Helena ja sitten Helenan omat promottorit siellä. Mä oon saanut tutustua heistä ison osan, ja mun on kyllä sanottava, että Helena on onnistunut keräämään ympärilleen ihan huipputiimin, mutta en mä toisaalta ihmettele sitä, kun mä jotenkin koen, että Helena on itse niin huipputyyppi, että varmaan löytyy ne parhaatkin. Mutta mites Helena, onko helppo löytää uusia ihmisiä tiimiin? No aluksi ei ollut, että meilläkin aika nopeasti se kysyntä kasvoi, niin kyllähän siinä oli vähän paineita, että kuka siellä keikoilla sit suoriutuu niin hyvin. Mutta nyt ollaan siinä onnekkaassa asemassa, että saadaan just paljon niitä hakemuksia. Se kertoo siitä, että ollaan tehty asioita oikein. Et tälläkin alalla niin toisaalta piirit on pienet ja sana kiirii, että kuka tarjoaa niitä mielenkiintoisia toimeksiantoja, että ne on palkitsevia, niistä saa reilun korvauksen tehdyistä työstä, ja just nämä järjestelyt on totta kai tärkeässä roolissa, että jos lähdetään toiselle paikkakunnalle, niin sä tiedät hyvissä ajoin, että millä menet ja missä majoitut ja niin edelleen. Että tavallaan sana on kiirinyt sen myötä, että me saadaan niitä hakemuksia tosi mukavasti, että se on iso ja tärkeä juttu, että hyvät tekijät hakeutuu meille, mutta sitten siitä se rekrytointiprosessi alkaa, eli sitten haastatellaan puhelimitse ja mietitään, että mitkä on
kyseisen tekijän vahvuuksia, missä hän on parhaimmillaan ja juurikin, että minkä alan tapahtumat kiinnostaa ja tämän tyyppistä keskustelua siitä sitten aloitellaan. Mutta aluksi totta kai oli vaikeuksia ja varsinkin siinä, kun ajattelin, että tekee itse ainoastaan, niin ne ensimmäiset toimeksiannot, että okei, nyt mä en pääse itse, niin kukas tän nyt hoitaakaan? No sitten tuli luonnollisena jatkumona Henriikka, oma sisko, kenelle pystyy sitten just eikä melkein puhumaan suoraan, niin se oli hyvä sellainen ensimmäinen askel. Ja siitä sitten huomaskin, että hei, hyvällä perehdytyksellä, hyvillä selkeillä tavoitteilla, niin on tosi helppo jalostaa sitä omaa intoa myöskin näihin muihin henkilöihin, joita löytyy. Siis nyt meidän listalta ihan valtavan paljon osaavia, lahjakkaita, fiksuja, upeita ihmisiä. Ja ilman heitä ei tietenkään meidän toimintaa olisi. Et ihan jokainen promoottori, juontaja on meille tärkeä. Niin se on kyllä totta toi, että totta kai on ihan kiva, että siitä työstä, kun on jossakin, niin että siitä saa ihan semmoisen hyvän niin kuin palkkion sille ajalle, kun siellä on. Mutta kyllähän niin kuin tosiaan niin se, että ne on mielenkiintoisia ne keikat ja että ne on hyvin järjestettyjä, että ei tarvitse niin kuin miettiä ja ihmetellä. Et varsinkin just, että jos menee vaikka toiselle paikkakunnalle, niin missä sitä niin kuin yöpyy ja se, että saa siitä yrityksestä vähän etukäteen tietoa, niin ne on varmaan sellaisia asioita kyllä, että jos mä itse mietin, että jos musta ei olisi siis teidän alalle, mutta jos olisi, niin Älä sano. Mä en niin voisi oikein kuvitella sitä työtä, mutta niin se, että semmoinen varmuus siitä, että homma on niin hanskassa ja asiat on etukäteen mietitty, eikä niin, että mene nyt vaan sinne, että kyllä siellä sitten joku sua neuvoo. Se on siinä mielessä kyllä ihan niin kuin mun mielestä ihan just arvosta se, että pidetään huolta niistä ihmisistä. Joo, ja sehän on nimenomaan se meidän työ, pitää huolta ja antaa ne eväät ja välineet onnistumiseen. Kyllä. Ja nyt kaikille teille, jotka tätä nyt katsotte, niin kannattaa ottaa seurantaa meidän noita sometilejä. Niin siellä sitten aina kaikkein mielenkiintoista näkyy, Helenakin päivittää kaikista tapahtumista, sitten kun niitä tapahtumia taas on, ja nyt näistä muista tuotannoista, ja sitten niistä muista jutuista sitten vielä jälkeenpäinkin, koska niitä nyt sitten sinne tulee niin kuin jäämään sinne palveluvalikoimaan, niin siellä löytyy sitten monen näköistä somea, mutta kannattaa sitten seurata sitä, mikä on sitten itselle sellainen sopivin, mitä voisi sitten seurailla. Nyt meidän pikkuhiljaa toi aika on tuossa varmaan loppumassa, mutta kiitos nyt kaikille, kun olitte kuulemassa, mutta kiitos Helena ihan superisti, kun sä olit mukana, että oli tosi iso ilo ja kunnia saada niin kuin tähän ihan ekaan ensimmäisen Riikan vieraana liveen just sut, kun mä oon suunnitellut tätä sarjaa tosi kauan ja nyt kun mä sain sen alkamaan, niin tosi iso kiitos, että just sä olit mukana nyt ekana vieraana. Ei, tämä oli suuri kunnia, että kyllä kiitos ihan sinne päin, että sain olla vieraana, että ilo oli kyllä molemminpuoleinen ja sä oot nyt niin kauniita sanoja sanonut musta, että kyllä lähetän ne kaikki takaspäin, että sinua kultaisempaa ihmistä saa hakea, niin mulle on ihan mukana kaikessa, mitä vaan tajuat ehdottaa. Joo, ja mä itse asiassa ajattelin, että kyllä kun mä tätä mietin, niin mä ajattelin, että Helenalta mä kysyin ensimmäisenä, että kyllä Helena varmaan tulee mun kanssa juttelemaan. Ja nyt kiitos tietysti kaikille teille, jotka olette nyt katsomassa, olette kommentoineet tai sitten kun katsotte myöhemminkin, niin kiitos kun olitte mukana. Ja seuraavan kerran Riikan vieraana niin on sitten taas uusi vieras ja uudet jutut ja puhutaan vähän erilaisista asioista. Kannattaa seurata sitten mun somea, niin sitten tiedät, että kuka on se uusi vieras ja koska ollaan sitten taas Riikan vieraana, mutta nyt iso kiitos. Pakko vielä sanoa, että sun somejulkaisuista on ihan valtava hyöty, että siitä vielä iso kiitos, että siellä on niin mielettömiä vinkkejä ja avattu selkokielelle sellaisia asioita, mitä itsekin on pohtinut ensin, että nämä on tosi vaikeita ja monimutkaisia, niin sitten kun Riikka ottaa aiheen käsittelyyn, niin kaikki selkenee ja on kirkasta ja helppoa ja yksinkertaista, että suosittelen myös jollakin kertaan ne seurantaan.
Kiitos. Se varmaan tulee just siitä, kun mä oon tehnyt tilitoimistotyötä niin kauan, mä oon tottunut selittämään asioita niin kuin omille asiakkaille, ja ne on yrittäjä ihan niin kuin, sitten ihmiset, jotka lueskelee niitä, ja mulle saa kyllä laittaa niin kuin ihan sitten pyyntöjäkin, että jos on joku asia, mistä haluaisit jotenkin avaisin, niin voi laittaa, niin jos sattuu johonkin sopivaan väliin, niin kerron sitten siitäkin. Mutta nyt tosiaan vielä kiitos teille kaikille, kun olitte mukana katsomassa.